Tämä on Koivu. Ja tämän on kirjoittanut sellainen kuin Lassilan Kirsti. Seisoi koivu korkealla mäellä Hämeenmaan. Odotti kevään tuloa, lintuja keinumaan. Koivu nähnyt oli syksyä, kevättä monta. Oksat tuulessa lauloi, ei vuotta sulutonta. Ei tullut kottaraista, peippoa Pohjolaan. Eivät lentäneet etelämaista meille laulamaan. Kulki muuttoreitti kautta pyydystäjäin. Verkko kuoleman oli. Kiinni linnut jäi. Odotti koivu mäellä lintuja keinumaan. Edes rastas saapuisi satuja kertomaan.